Moi talota Alex, terve. Nyt mä oon aloittanut uutta peliä. Mikä muuten tämän pelin nimi on? Se on Egg Inc. Okei. Okay. Joo, nyt mä aloitin tällaisen ihmeellisen pelin. En tiedä tästä mitään. Aloitin tämän vähän aikaa sitten. Tosta joo. Kiitti Ale. Joo. Siis mun isovelin nimi on Aagle. Sun pitää painaa tosta kanasta. Noin, paina siitä. Niin sä teet yhden kanan. Sit taputa siitä nopeasti. Kato, näin. Anna mä näytä. Onko se niinku se pelitapa? Ja sitten yritä käyttää mua enempää kuin yhtä sormea. Sitten on noin iso toi nappi, että se ei voi käyttää enempää kuin... Noniin, nyt sun pitää tehdä niin nopea kuin se pitää. Ei vaan. Tuossa videossa kyllä kuuluu. Niin varmaan Ei kuuluu se laatikko. Mutta ihan sama, mä en Ei, saitiin 500. Joo. Joo, mulla eka tuli tällaista huonoa videoa, kun mä en tiedä tästä paljon mitään. Mä kysyn mun isoveljeltä kaikki juttuja. En tiedä. Sun pitää ostaa uusi tollanen. Okei. Ei mitään. Hei, auto 40. Mitä? Osta niitä saman tien 3 lisää. Okei. Noin, nyt sulla on tarpeeksi niitä ainakin hetkeksi. Joo, kiitos Aglet jälleen kerran. Kannattaa ostaa tämmönen. Kiitos. Osta velyks. Kiitos. Vihdoinkin mä saan auttaa jotain, yes. Eikö sä auttanut ennen pikkuveliäs? Mitä kyllä mä oon. Mut hei. Kato, sä sait tehtävän tehtyä nytte. Noin. Ja sä sait uutista. Jos te sitten tykkäätte tästä videosta, niin laittakaa liikkeelle, niin mä teen heti näitä lisää 5 minuutin välein. Vaikka, jos on niin kotti... Sitten kun sä tosta painat, niin sä saat tän sivun auki. Ja sit kun sä ostelet sitä ekaa nyt vähän, sit osta sitä alempaa siitä. Sit kato aina kuinka kallis se on. No niin, nyt se on ihan sairaan kallis, osta vaikka toi. Sitten toi, noin. Kiitos. Ja sitten kato mikä on halvin ja osta se. Sitten katotpa täältä. Osta toi. Niin sä pystyt pitämään pohjassa tällainen. Niin sä pystyt vaan pitää sit pohjasta koko aika. Ei tästä tule niin nopeasti. Kyllä tulee. Oota. Sitten ei käy sormille, kato. Sitten vaan pidä tosta niin kauan pohjassa, kunnes sieltä ei enää tuu neitä. Sori kun mä oon vähän hiljaa tässä videossa. Mun pitää vähän niinku keskittyä lukea näitä englantitekstejä, mitä mun pitää tehdä. Vaikka en sitä vielä kunnolla osaa. Tää on tää paikka. Epic. Joo. Sori. Mä saan näitä nyt taas. Tää on autopeli. Se pitää vaan opetella hetki. Joo. En mäkään osannut tätä aluksi. Osta vielä yksi tällainen. Kiitos. Nyt mä en tarvii enää apua, mä osaan tätä sen verran. Joo. Kannattaako noita lentäviä juttuja painaa? Joo, niistä on rahaa. Ei, oota. Ne tippuu niinku. Joo, sit se on niistä rahaa. Joo, Ja niistä saa sitä yleensä aika paljon rahaa. 200 euroa. Niin. Mut se on alkoi olla paljon. Oota, katoppa. Täältä. Hei, ajattele tää on jo 500 tonnia tää sun farmin arvo. Joo. Niinku 5 minuutiksi sehän sen saa. No hei, mehän voidaan kattoo tästä sun... Et sä pelannut kuin 4 minuuttia. Hei, kato. Se 24 tonnia, mitä? Ja nyt mä annan sulle neuvon. Osta tommonen uusi. Siitä. Mitäs? Ainoa vähän liepua. Uudestaan. Ei sittenkään. Sori, toi oli vahinko. Ethän laita video pois, kiitos. Olkaa itse. Paitsi hei, jos joku mua kattoo. sun pitää ostaa täältä jotain. Sun pitää ostaa täällä niin paljon kuin sä haluat näitä, mut oota, kato. Muista katsoa mikä on halvin. Tällä hetkellä toi. Noin, osta sitä niin kauan kunnes se maksaa, noin, nyt se alempi. Noin. Sitten
Joo, noin hyvä. Sitten painappa tosta. Testata tuolta toi palkinto, minkä sä sait, kun sä teet lähtee. Noin. Okei, nyt mä... Hei, paina tosta noin. Ei se voi. Sori, mä oon hiljaa. No, pitää puhua enemmän. Mulla on 500 kanaa jo. Vähän ylikin. 500. Turpa kiinni. Nyt no joo. Nyt mä aloitan. Sun pitää alkaa ostaa parempia kanakoppeja. Tökkäpäistä kanakoppia. Sitten upgrade. Mitä? Sitten sitä vihreätä nappia. Noin, ja sitten se ylin. Jack. Ei siitä samasta, vaan siitä seuraavasta. Tää. Joo. Ja sitten vaan kaikkiin. Niinku noihin. Joo, kiitos. Joo. Mä oon itse asiassa kaikista hiljaa, vaan mun isoveli vaan puhuu. Se tekee töitä. Mun kanava! Joo, ei oo. Video! Turpa kiinni. No niin, nyt mä aloin puhua enemmän. Siis nyt nämä kanat menee tonne koppeihin. Tää on aika tylsää tässä alussa. Mun pitää vaan tehdä tätä koko aika. Mut jossain vaiheessa mä nyt aion tehdä viite. Tehdä sun autoi. Ui, Tykkäsit keltaisista asioista sitten. kiitos Arle jälleen kerran. Sitten ylin. Sitten se. Sitten alempi. Oho. Tää on vähän monimutkainen peli. Joo, tää on aika monimutkainen peli niinku nää. Mun isoveli ehdotti tätä sit mulle. Eikö ihan ekaks yksi kanava Artsu Pro ehdotti, mut sit mun isovelikin aloitti pelaamaan tätä ja sit sekin ehdotti. Artsu Pro. Sillä ei oo vielä yhtään tilaajia sillä kanavalla. Kannattaa Se tilaa. on päivän vanha. Niin. Siellä on 2 videoa, yes. Joo, mulla on yksi tilaaja. Kukahan se on? Mun paras kaveri on se sen... Tilaaja. Ei vaan mun paras kaveri on se Artsubro. Ai niin, olinpä mä tyhmä, mutta ei paina tätä pohjaa. Sori. Anteeksi. Haluaisit tietää mitä noi punaiset rakennukset tekee? No. Nyt kun sulla on niitä 2 tuntia kun sä oot pois, niin se kerää sun puolesta rahaa. Ja tekee noita kanoja. Tonne menee kaikista eniten. Tonne. No niin menee, kun siellä on kaikista eniten tilaa. Joo. Paki painoakin koi vissiin yhden. Kun se putoo, niin sit se menee vasta rikki. Pitääkö sit painaa monta kertaa? Ei. Siinä pitää osua, se on Siihen vaikeeta. pitää vaan osua. Tulkaa nyt kusilentäjät. Toi on 9 minuuttia, 8 minuuttia. Mä teen nyt 10 minuuttia. Niin se on niinku tässä sitten. Joko? Joonasse. Nasse. Kuka helvetin Nasse? Sinä. En mä oo mikään Nasse. Joo. Mun äiti häiriköi jälleen kerran. Joo. Joo. Oota. Kohtahan se alkaa olla paketissa. Jes, nyt mä ostan täältä näitä juttuja. Joo. Kannattaa ostaa... Älä osta pelkkää ylintä. Osta se alin kerran. Koska se on tällä hetkellä varmaan halvin. Ei ookaan, koska sä ostit sen. Hei, osta näitä täältä. Hei, kato. Me uudestaan. Sitten osta näitä. Osta nimenomaan tätä. Koska täällä sä saat enemmän kanoja sinne. Mahtuu sinne, mistä ne tulee. Joo. Niin. Kiitos Arle. Mä teen kohta uuden videon. Tää alkaa nyt olla tässä. Moikka moi. Täällä oli Alex, terve. Moikka.